Miehittikö Suomi Venäjän hybridioperaation vai valmisteleeko Venäjä jotain vielä pahempaa, minkälaista kiusaa Venäjän taholta voidaan odottaa? Tästä puhutaan tänään kansanedustajien kanssa, jotka ovat tulleet tänne suoraan Linnan juhlista. Tervetuloa Evelina Heinäluoma, Petri Honkonen ja Jarno Lim. Kiitos. Kiitos. Puhutaan tosiaan raja mutta mä otan sitä ennen yhden pienen kierroksen näistä pisa -tuloksista. Se oli tietysti äh, tämän viikon varmaankin suurin uutinen Suomen pisa romahtaneet. Evelina, miten sä selität tätä? No kyllähän tässä tietysti on monta selittävää tekijää, mutta suunta on erittäin huolestuttava ja kyllähän meidän täytyy kaikilla saroilla siis sekä meidän päättäjien herätä tähän, mutta myös sitten pohtia, että että onko siellä perheiden suunnalla jotain, jossa pitää tehdä toisin, että monella taholla pitää parantaa toimintaa. Ja sitten täytyy tietenkin ottaa huomioon, että tähän on ollut kansainvälinen kehityskulku, että kyllä. monissa Euroopan maissa tämä oppimistulosten lasku on samansuuntainen. Jopa vielä enemmän kuin Suomessa. Että se ei ole ihan niin kuin Suomi, ei ole pahimpia joukosta. Petri, sinä olet siviiliammatiltasi opettaja. Joo, kyllä pitää paikkansa. Että kyllähän tässä, pisa niin pitää mun miettiä ikään kuin kahta eri aspektia. Ja toinen on se, että yhteiskunnassa tapahtuu muutoksia, on yhteiskunnallisia ongelmia, jotka heijastuu kouluun. Mutta sitten toisaalta on tässä tällä vuosituhannella koulussa suomalaiseen koulujärjestelmään myös tehty monenlaisia uudistuksia, joita pitää myös hyvin kriittisesti arvioida, että onko ne onnistuneita. Mitä sä ajattelet? No, me on tehty ensinnäkin todella isoja kouluja. Ne ei välttämättä ole lapsille hyviä. Me on tehty tiettyjä opetussuunnitelmauudistuksia, jossa on varmasti tehty virheitä. Opettajilta on kuultu näitä hätähuutoja jo pitkään, ehkä kymmenen vuoden ajan. Ja nyt sitten nämä pisatulokset, kun ne tulee rytinällä alas, niin jospa nyt sitten herättäisiin siihen, että onko mennyt ihan kaikki hyvin tällä päätöksentekopuolellakaan. Mitäs Jaro? No täytyy sanoa, että huolestuttavaa on. Omassa ajattelussa sivistyksessä on pienen kansan turva ja tulevaisuus. Ja nyt, jos se sivistyksen taso laskee, niin ei näytä hyvältä. Mutta mä nostaisin kyllä yhden hyvin konkreettisen asian esille, ja se liittyy tähän teknologian kehitykseen. Siis ilman muuta tänä päivänä kouluissa, itsekin kolmen lapsen isänä, niin pitää opettaa niitä digitaitoja, kyberturvallisuutta, medialukutaitoja ja niin edespäin. Mutta samanaikaisesti vahva viesti on se, että älylaitteet pitää kyllä yhä vahvemmin saada siitä oppimisympäristöstä pois. Eli se mitä mä kyllä peräänkuuluttaisin tähän hetkeen yhtenä ratkaisukeinona, niin oppimisympäristö ympäristön rauhoittaminen yhä enemmän lapsille, että silloin kun opitaan ja opiskellaan, silloin keskitytään siihen ja sitten älylaitteiden aikaa joskus myöhemmin. Tähän itse asiassa hallitusohjelmassa tai hallitusneuvottelujen aikana puitiin sitä, että pitäisikö kännykät kieltää koulussa. Mä katsoin juurikin, mitä siellä hallitusohjelma on kirjattu. Siellä oli, siellä oli hyvinkin niin yleisluontoisesti tästä asiasta, mutta onko tämmöinen kännykkäkielto tulossa? Mä en ihan tarkkaan tiedä, missä se valmistelu tällä hetkellä menee ja miten sitä asiaa tullaan edistämään, mutta oma mielipide on kyllä tässä se, kun paljon on teknologian kanssa ollut elämässään työskennellyt, että tässä on yksi ihan keskeinen keino, millä me rauhoitetaan oppimista, oppimiskykyä ja kun tämä digitalisaatio kehittyy entisestään, niin tämä asia vaan korostuu. Kyllähän ne monessa koulussa on jo kielletty. Eli kyllä se hmm. nykylainsäädännönkin puitteissa on jo mahdollista, mutta se on sitten kiinni siitä koulun, koulun johtamisesta ja, ja siitä, että miten se, miten se homma hoidetaan ja myöskin siitä pitää muistaa aina se, että monesti vanhemmat vastustaa näitä asioita ja se on tietysti koululle vähän hankala, hankala paikka, kun nykyään tämä maailma on mennyt vähän sellaiseksi, että moni kokee, että on oikeuksia vaatia koululta monenlaisia asioita, mutta sitten taas toisaalta opettajat kokevat tänä päivänä paljon sitä, että heillä ei ole mahdollisuuksia vaatia sitten taas lapsilla tiettyjä asioita. Pitäisikö kännykät kieltää? Kyllä mun mielestä pitäisi kieltää. Entä Eveli? Opetuksen ehdoilla pitää mennä. Mm -hmm. Joo, kyllä varmasti näillä digilaitteilla on oma syynsä. Ja myös sillä yhteiskunnan muutoksella, että lasten ja nuorten huomiosta kilpailee tänä päivänä yhä useampi kyllä. muu asia. Ja, ja sen takia pidän kyllä tärkeänä myös niitä huomioita, joita tässä pisakeskustelun yhteydessä tehtiin. Kotien osalta, että ne lapset, jotka kotona lukevat tai heille luetaan enemmän, niin he ovat pärjänneet näissä oppimistuloksissa keskimääräistä paremmin. Ja se on mun mielestä hyvä ja tärkeä viesti vanhemmille, että kyllä sillä lukemisella on edelleen tänä päivänä merkitystä. Mutta kuuntelin myös erittäin tarkasti tutkijoiden puheenvuoroja tässä. Ja kyllähän sitten monessa kysymyksessä myös raha ratkaisee. Ja meillähän on ollut pitkä laskusuhdanne koulutuksen rahoituksen osalta vuosikymmenten aikana. Ja pitäisin tärkeänä, että nyt hallitus myös tarkastelee tätä omaa ohjelmaansa, kun hallitus on päättänyt tehdä näitä kuntien valtionosuuksien leikkauksia, niin tämän päivän kuntamaailmassa sehän ei tarkoita mitään muuta kuin leikkauksia. Koulutuksesta, koska se on se suurin erä, joka mm -hmm. siellä kuntien taloudessa tänä päivänä on. Mä nostaisin vielä yhden asian, mitä mä oon miettinyt viime aikoina paljon, että kun puhutaan nyt lapsista, älylaitteista, digitalisaatiosta, niin entäs me sitten vähän vanhemmat? Siis lähtien ihan omasta esimerkistä kotona, että miten paljon itse on erilaisilla älylaitteilla ja sitten toisaalta antaa lasten tehdä. Tai ihan nyt suoraan sanoen, miten me itse älylaitteella ollaan hyvinkin paljon eduskunnassa, kun me tehdään työtä. Eli mun mielestä tämä ei ole pelkästään niin nyt pisaa ja meidän lapsia, vaan koko yhteiskuntaa koskeva asia, että kun erilaiset älylaitteet tulee koko aika yhä vahvemmin meidän arkipäivänä, on yhä koukottavampia, yhä paremmin algoritmit tietää, Evelina, mikä suhu vetoaa, miten suhun kannattaa vaikuttaa, Eli miten me löydettäisiin ihan koko yhteiskunnassa tämmöistä parempaa digitasapainoa mm. näiden kaikkien älylaitteiden keskellä, kun huomaa itsekin sen, että välillä on aika vaikea se, että koittaa vaikka ihan muutaman tunninkin laittaa vaan kaikki laitteet pois ja olla ilman, mutta kyllä siihen pitäisi pystyä. Hyvä. Hei, mennään nyt siihen toiseen, eli meidän pääaiheeseen, eli tämä raja itäraja on ollut nyt kiinni runsaan viikon, ja siellä on ollut sen jälkeen hyvinkin rauhallista. Oliko tämä Venäjän hybridioperaatio nyt tässä? No ei varmasti ollut tässä ja kyllähän se viranomaisten viesti on koko ajan ollut se, että Suomen ja meidän päätteen täytyy varautua kaikenlaisiin tilanteisiin ja olla sitten vähän myöskin ennakoimassa tätä. Mutta pidän tärkeänä, että hallitus on tässä pystynyt tekemään näitä päätöksiä ja myös sitten sulkemaan tämän koko itärajan ja siihen tulee, tulee vahva tuki eduskunnasta ja pidän sitä erittäin tärkeänä viestinä myöskin Venäjälle, että me pystymme näin yksituumaisesti reagoimaan tähän vastenmieliseen toimeen, jossa siis käytetään käytetään ihmisiä hyväksi ja laitetaan sinänsä viattomia ihmisiä kylmiin olosuhteisiin ja sanotaan, että lähtekää tuosta rajan yli. Mm. Niin pidän tätä tärkeänä, että me olemme pystyneet hyvin nopeam, nopeasti reagoimaan tähän Venäjän tekemiseen ja lähettämään selvän viestin, mm. että, että Suomi ei hyväksy, hyväksy tällaista hyväksikäyttämistä. Kuinka todennäköisenä, Petri, pidät sitä, että hybridioperaatio jatkuu siinä vaiheessa, kun raja avataan? No, vaikea tietysti arvioida, kun tuo itänaapuri on sellainen arvaamaton, arvaamaton että se voi tehdä melkein mitä vaan, mutta kyllä, mä pitäisin sitä ihan mahdollisena. <coughs> todennäköisesti että se jatkuu. Että niin kuin tässä Evelina sanoi, niin tähän oli varmasti semmoinen testi Suomelle, että miten napakasti ja jämäkästi Suomi pystyy tähän reagoimaan. No, ää, aika, aika napakasti tähän reagoitiin ja, ja hyvä niin. Mutta toisaalta tämä oli meille suomalaisille ja niin kuin Suomen järjestelmälle myös tietynlainen harjoitus harjoitus, että miten, miten, yhteiskunta tähän, tähän reagoi ja miten nopeasti pystytään tätä toimenpiteitä tekemään. Ja tietysti tässä nyt varmasti heräsi itse kullekin niin hallituksille kuin muillekin eduskuntapuolueille niin näkemyksiä ja ajatuksia siitä, että mitä tässä pitää, miten voidaan niin kuin ehkä varautua paremmin. Pitää onko lainsäädännössä päivitystarvetta ja, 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 toki pitää sitten muistaa ihan se käytännön puoli siellä rajalla tai rajavartiolaitokselle. Puolustusvoimat on antanut virka -apua on niin kuin monellakin tavalla ollut, ollut myöskin sitten harjoitus, että miten tällaisia uudenlaisia uhkiin, miten niitä torjutaan ja hyvin, voin sanoa, että viranomaisetkin onnistuu kyllä erittäin hyvin. Mm. Minkälainen vaara siinä on, että tästä tulee tavallaan niin jatkuva riesa tuonne itärajalle, että, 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 tavallaan Puolassahan esimerkiksi Baltian maissa on jatkunut kaksi pari vuotta tämä niin kuin Puolan ja, ja Valko-Venäjän rajalla esimerkiksi tämä hybridioperaatio. On se ihan mahdollista. Ihan niin kuin oikein totesit, niin meillä on arvaamaton itänaapuri, jonka seuraavista liikkeistä, niin en aina tiedä, tietävätkö he itsekään, että mikä se pelikirja tulee jatkossa olemaan. Mutta sitten on toisaalta myöskin hyvin tärkeää minun mielestä tässä hybridivaikuttamisessa pitää mielessä se, että kun yhtäällä tapahtuu ja nyt rajalla, ja ihan oikein, raja laitettiin päättäväisesti kiinni, niin meidän pitää olla myöskin hereillä muualla. Eli tarkoittaa kyllä tässä hetkessä ilman mitään uhkakuvia tai turvattomuutta niin kuin tarpeettomasti luomatta, että meidän pitää myös koko yhteiskunnassa olla varautuneena erilaisiin vaikuttamiskeinoihin, jotka nyt voisi olla esimerkiksi erilaiset informaatiooperaatiot, kyberhyökkäykset, sabotaasit ynnä muut. Mutta sitten toisaalta mun mielestä hyvin tärkeä viesti omasta mielestäni tähän hetkeen on myöskin se, että me ei myöskään tarpeettomasti lähdetä ikään kuin korostamaan sitä Venäjän vaikuttamista ja tulevia skenaarioita ja ikään kuin luomaan semmoista turvattomuuden hämmennyksen ilmapiiriä, mihin tällä hybridivaikuttamisella sitten perimmäisesti pyritään. Hyvä mun mielestä muistaa, että niin kuin tässä viisaat kollegat totesi, meillä on varautumisen taso korkea. Me koko mm. aika kehitetään varautumista. Ja sitten täytyy sanoa, että ensimmäisen kauden kansanedustajana niin tosi hienoa olla niin kuin huomannut tuolla eduskunnassa, että vaikka välillä väitellään aika kovastikin, niin silloin kun puhutaan turvallisuuteen liittyvistä asioista, niin meillä on hyvin yhteinen viesti. Rajavartiolaitos on varoittanut, että tämä ilmiö voi laajentua myöskin tuonne maastorajoille. Niin esimerkiksi Puola on harjoittanut niin sanottua pushback-politiikkaa, eli se tarkoittaa sitä, että nämä turvapaikanhakijat sitten työnnetään toiselle puolelle rajaa, eikä oteta tuota turvapaikkahakemusta vastaan lainkaan. Niin pitäisikö Suomen valmistautua tämmöiseen pushback-politiikkaa mm. myöskin. No Suomi ja meidän rajaviranomaisethan ovat varautuneita kaikkiin erilaisiin tilanteisiin. Ja viime kaudellahan me säädimme tästä rajavartiolain muutoksesta, jossa teimme muutoksia tähän turvapaikanhaun keskittämiseen hyvin poikkeuksellisissa tilanteissa ja itärajan kokonaan sulkemiseen, joka nyt on otettu käyttöön. Ja myöskin päivitimme viranomaisten toimivaltuuksia tämmöisissä vakavissa, vakavissa ja poikkeuksellisissa tilanteissa, mm. ja ne tehtiin yksimielisesti. Mm. Kun itse olin hallintovaliokunnassa tätä työtä tekemässä, niin nimenomaan eduskuntapuolueet näkivät tämän uhan niin vakavana, että, että jopa hyvin poikkeuksellinen toimi kuin itärajan kokonaan sulkeminen ja turvapaikanhaun keskittäminen nähtiin tarpeellisena, ja, ja sen takia niin pidän erittäin hyvänä, että olemme toimineet tässä koko matkan ajan yksituumaisesti. Se on ja. tärkeä ennakkoviesti Kyllä. myöskin Venäjän suuntaan, että ei kannata käyttää näitä ihmisiä hyväksi, eikä kannata lähettää heitä esimerkiksi sinne maastorajalle. Mutta puhutaan tästä puspekista hetki. Miltä se kuulostaa tämmöinen ottaa käyttöön, Petri? No, no niin kuin tässä kollega sanoi, niin kaikenlaiset eri keinot on niin kuin oltava, oltava, siellä keinovalikoimassa. No mitä tulee tähän maastorajaan, niin oikeudellisesti maastoraja on niin kuin aina suljettu. Eli, eli kansainvälisten sopimusten nojallahan niin kuin rajaa ei saa ylittää muuta kuin sieltä virallisilta rajaylityspaikoilta. Ja nyt itäraja osalta ne on kaikki tällä hetkellä kiinni. Jos me verrataan tähän Puolan ja Liettuan rajatilanteeseen valko rajalle, niin toki meillä vähän tämä ilmastokin vaikuttaa, että siellä ei ole ihan näin paljon lunta ja näin hmm. kylmä, Kylmä talvisin, siellä on siis leiriytyneenä edelleenkin valtava määrä ihmisiä. Ne myös kuolee sinne. Niin, mm. niin, ja siellä tapahtuu myös aika traagisia, traagisia juttuja. Mutta niin kuin tavallaan tässä, jos miettii koko, koko nyt Eurooppaa ja koko EUta vähän laajemmin tässä, ja sitä mitä Venäjä aikoa tai tavoittelee, mitä me ajatellaan sen tavoittelevan, niin ei, ei se voi olla niinkään, että meillä niin kuin, tämä meidän oikeudellinen järjestelmä niin kuin, laittaa meidät polvilleen mm. Venäjän edessä, jos ajatellaan, että maastoriaan yli alkaisi tulemaan valtavasti ihmisiä. Niin. Eli, eli tavallaan pitää pitää löytää myös se väylä, millä pystytään kaikista hankalimpiakin tilanteita ratkomaan. Jarno, pitäisikö puspekko ottaa käyttöön, jos tarvisi on? Tarvittaessa pitää ottaa käyttöön. Vaikka se rikkoisi kansainvälisiä sopimuksia, voidaanko niistä tämmöisessä tilanteissa poiketa? No nämä on vähän semmoisia, että vaikea sanoa niin suoraan kyllä tai ei. Hmm. Et mun mielestä ilman muuta, ihan niin kuin tässä on todettu, niin näissä tilanteissa pitää olla päättäväinen, se on Kaikkein tärkein viesti, mitä me tuonne naapurille voidaan nyt lähettää. Ja kysehän ei ole meidän toimista. Kyse on toimista, jotka sieltä puolelta tehdään meille. Ja tässä on myös hyvä huomata, että tätä ikään kuin peliä ei pidä katsoa pelkästään viikko- tai kuukausikerrallaan. Nyt me puhutaan myöskin niin kuin meidän Venäjäpolitiikasta politiikasta ja viestin lähettämisestä vuosien, jopa vuosi vuosikymmeniä eteenpäin. Ja se, mitä me näissä tilanteissa toimitaan, niin on se tärkeä viesti tässä hetkessä. Ja samanaikaisesti, vaikka me nyt tehtiin hyvin poikkeuksellinen päätös – koko eduskunnan tukemana laitettiin itäraja kiinni. Siis raja, joka oli vielä hetki sitten yksi maailman vakaimmista ja turvallisimmista rajoista, niin me ei yhtään oikeudellista sopimusta siinä rikottu. Kaikki meni oikeudellisten sääntöjen mukaisesti ja se on mun mielestä myöskin tärkeä viesti. Eli huolehditaan Suomen perustuslaillisesta turvallisuuden hmm. takaamisesta ja toisaalta noudatettiin kansainvälisiä sopimuksia. Mut tässä oli tosi paljon pohdintaa juurikin tästä oikeudellisesta prosessista ja apulaisoikeuskansleri ja oikeuskansleri päättivät vähän niin kuin eri tavalla eri viikoilla, niin pitäisikö tätä lainsäädäntöä jotenkin muuttaa? No mielestäni kyllä tämän, kun turvallisuuden osalta meillä on lait hyvin ajan tasalla, nimenomaan näiden viime kaudella tehtyjen muutosten takia. Ja täytyy tietenkin ottaa huomioon, että ei, ei se välttämättä se päätös tai sen niin kuin päätöksen pohjana olevat asiat, niin kuin, ei ne olleet muuttuneet. Että, tai tai niin kuin tarkoitan sitä, että se, se tulkinta pitää aina elää siinä tilanteessa. Mm. Ja se rajavartiolain muutoshan kirjoitettiin niin, että täytyy olla vakava uhka kansalliselle turvallisuudelle ja sitten. Esimerkiksi epäilys tästä välineellistämisestä. Ja nythän itse tulkitsin tätä näin, että tässä haettiin tätä oikeudellista arviota siitä, että mikä on se vakava uhka kansalliselle turvallisuudelle. Ja tässä viranomaisten tilannekuva oli selvästi viikossa muuttunut, että nähtiin, että tämä Venäjän toiminta tulee jatkumaan ja siellä on yhä pohjoisemmaksi siirtymiä, siirtyviä ihmisvirtoja ja, ja sen takia niin se niin oikeudellinen arviokin täsmentyi ja, ja mielestäni meidän lainsäädäntö on tässä mielessä hyvin ajantasalla ja eduskunta kirjoitti tämän viime kaudella aivan oikein auki että viranomaisilla täytyy olla siihen tilanteeseen nähden riittävät toimivaltuudet mm. Petri näitä Tarvettaa uudistaa lakeja tai, tai kansainvälisiä sopimuksia. Nythän tässä on puhuttu esimerkiksi siitä, että turvapaikan haku tapahtuisi maamme rajojen ulkopuolella. Tai sitten Petri Orpo on puhunut siitä, että kansainvälisen suojelun hakeminen voitaisiin väliaikaisesti lopettaa kokonaan. Mm. Niin, niin miltä nämä kuulostaa? No ensinnäkin nämä on sellaisia ratkaisuja, jotka olisi sitä parempi, että ne tehtäisiin myös isommalla porukalla. Tarkoitan esimerkiksi EU. EU tekisi näitä ratkaisuja ja osoittaisi myös samalla EUn toimintakykyä suhteessa Venäjään koska itse asiassa nämä turvapaikkamenettelyt, ja monet maahanmuuttoasiat on, on lähtöisin kansainvälisestä ja EU-lainsäädännöstä. Mutta on ihan selvää, että kun me katsotaan toisen maailmansodan jälkeen. Mitä sä oot siitä, että pitäisikö jotain tehdä ja jos niin, mitä? No mä oon sitä mieltä, että nyt niin kuin tässä tilanteessa ei pidä niin liikaa mennä siihen juridiikkaan vaan pitää niin kuin nähdä se, että nämä kansalliset sopimukset on tehty sellaisena aikana, jolloin ei tunnettu ollenkaan tällaista välineellistettyä maahantuloa, ee, e, siis sitä, että ihmisiä käytetään niin kuin välineenä toisen valtion painostamiseen ja uhkailemiseen. Ja sen takia näiden sopimusta on myös joustettava ja sitten ajan kanssa syntyy sitä uutta tulkintaa, kun, kun ratkotaan näitä asioita EU-tuomioistuimessa tai Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Mutta kyllä näihin, näihin pitää reagoida, mielestäni on hyvä että hallitus on nyt kirjelmöinyt myöskin tuonne EUn suuntaan tästä ja äh, esimerkiksi tämän turvapaikkamenettelyn äh, niin muokkaamisesta. Ja hyvä, jos tässä pystytään tekemään näitä, äh, näitä ratkaisuja, että voitaisiin esimerkiksi nyt tätä kansainvälisen suojelun hakemista tiettynä aikana kokonaan, kokonaan sitten keskeyttää, jos, jos, jos tarve vaatii. Äh, että on Tämä on tavallaan, tässä on kyse juridiikasta, mutta tässä on myös sitten ihan kyse reaalipolitiikasta ja siitä, että mitenkä, mitenkä helposti me pystytään ja mitenkä nopeasti me pystytään reagoimaan Venäjän painostusyrityksiin. Mm -hmm. ja, ja mielestäni se on, se on nyt tässä kohtaa menee edelle. Kansainvälisen suojelun keskeyttäminen kokonaan, miltä kuulostaa? No tarvittaessa kyllä. Ja Joo. se on tietysti äärimmäisen kova päätös, mutta siihenkin meidän pitää olla valmiina. Mutta kyllä mä nostaisin myöskin vahvasti esille sen, että turvallisuus ei ole mikään semmoinen pysyvä käsite ja pysyvä olotila, se jatkuvasti kehittyy, ihan niin kuin erilaiset meihin vaikuttavat uhat. Ja on ihan selvä, että meidän pitää jatkuvasti, vaikka meillä olisi lainsäädäntö nyt hyvässä kunnossa, niin meidän pitää jatkuvasti tämän turvallisuusympäristön ja uhkien muuttuessa myöskin tarkastella, että onko meillä oikeasti sellainen lainsäädäntö, joka mahdollistaa meille poliittisille päättäjille oikeudellisen perustan huolehtia meidän suomalaisten turvallisuudesta. Mm. Ja meillä edelleen mun mielestä jonkin verran meidän lainsäädännössä on sitä, että tämmöinen vanha ajattelu, että meillä on joko syvä rauhan aika tai sitten meillä on poikkeus poikkeustilalaki, valmiuslaki ja meillä on tämmöinen sodan aika. eu mutta se, missä me, on pelkästään rauhan aika. Niin, mutta se missä me käytännössä juuri tälläkin hetkellä, kun tässä keskustella eletään, niin se ei ole kumpikaan näistä. No näitä erilaisia harmaan sävyjä, joissa tässä liikutaan ja kaveri tietää sen tuolla itärajan toisella puolella, että meillä on tällainen lainsäädäntö ja nimenomaan tämmöisiin heikkoihin kohtiin voidaan iskeä ja ikään kuin testata sitä yhteiskuntaa. Ja se pakottaa mun mielestä meidät kysymään, että onko meillä tällaisen harmaan ajan hybridioperaatioihin kaikilta osin meidän lainsäädäntökunnossa Ja silloin me tullaan aika vaikeisiinkin ihan turvallisuuspolitiikan asioihin. Mm -hmm. Puhutaan vaikka informaatiovaikuttamisesta, Kyllä. erilaisista kyberhyökkäyksistä, jossa se attribuutio, eli tekijän tunnistaminen on huomattavasti vaikeampaa kuin nähdä vaikka fyysisesti ihmiset tuolla itärajalla. Esimerkiksi varusmiesten käytössähän oli huonoja kokemuksia koron, koronasulun aikana, että varusmiehet komennettiin sinne paikalle, mutta ne ei oikeastaan saanut sitten tehdä mitään äh, niin lainsäädännön takia, niin pitäisikö tätä jotenkin muuttaa? No tietenkin tämmöisissä hyvin poikkeuksellisissa tilanteissa on tärkeää, että, että siellä toiminnassa on viranomaiset, joilla on viranomaisvaltuudet ja myöskin viranomaisvastuu. Ja sen takia pidän tärkeänä, että meillä nimenomaan tehtiin nämä muutokset rajavartiolakiin, eli ei tarvitse ottaa mitään valmiuslakia erikseen käyttöön, että viranomaisilla on riittävät toimivaltuudet. Esimerkiksi sit sellaisissa poikkeuksellisissa tilanteissa, jossa sitten rajan yli tultaisiin väkivallalla. Että, et se on normaalia ja lainsäädäntöä, jossa viranomaisilla on tilanne kuvaan liittyvät ö, toimivaltuudet. Mm. Mutta täytyy tietenkin ottaa huomioon, että tämä meidän Suomen itäraja on EUn yhteinen ulkoraja. Mm. Ja sen takia pidän tärkeänä, että Euroopan unioni on myöskin tässä tilanteessa antanut oman tukensa Suomen toimille ja ratkaisuille. Ja se on erittäin tärkeää, että koko tämän Euroopan yhtenäisyyden ja sen viestin näkökulmasta, että, että Venäjähän pyrkii tässä paitsi horjuttamaan meidän Suomen turvallisuuden tuntoa, mutta myöskin horjuttamaan koko Euroopan turvallisuutta ja meidän oikeusvaltioperiaatetta. Kun meillä on tuossa itänaapurissa tämmöinen roistavaltio, joka ei noudata minkälaisia mm -hmm. lakeja tai lakeja muutetaan ihan täysin mielivaltaisesti, niin sen takia on erittäin tärkeää, että me pidämme kuitenkin tästä meidän perusperiaatteesta mm. kiinni, että me teemme kaikissa tilanteissa meidän päätökset perustuen lakeihin ja säädöksiin. Eikö se varusmiesten asema ole muuttumassa itse asiassa? No varusmiehiä, niin kuin hyvin totesit, niin esimerkiksi korona-aikana, niin kyllähän niitä käytettiin heitä vain tukitehtäviin, mikä on mun mielestä sinällään ymmärrettävää, että varusmiespalveluksessa ollaan vielä opettelemassa ja harjoittelemassa niitä taitoja sekä yksilötaso, ryhmä, joukkue, komppaniatasolla ja niin edespäin. Mutta sitten mun mielestä meillä unohtuu tässä meidän valtava voimavara, ja se on reservilaiset. Meillä on satoja tuhansia osaavia reservilaisia, jotka on jo käyneet sen koulutuksen, jota on jo ehkä jatkoharjoitettu, on erilaisissa joukkotuotannon vaiheessa, eli sijoitettuna reservinä niin kyllä mä nostaisin tämmöisessä harmaassa ajassa, jossa eletään joustavamman reserviläisten käyttämisen yhteiskunnan turvallisuuden takaamiseen. Ja siinä on varmasti semmoinen asia, mikä on paremmin perattava kuin me tällä hetkellä tehdään. En sulle pois tätä. Ja meillähän on nyt jo myöskin tätä Euroopan apua täällä rajavartio viranomainen Frontex, Frontex, on joo. täällä Kyllä. ja heillä on myöskin laajat joukot, joilla voidaan sit tarvittaessa auttaa tämmöisissä tilanteissa, jossa paljon ihmisiä tulee rajan yli. Mm. Biden, Yhdysvaltain presidentti, varoitti eilät, että jos Venäjä voittaa sodan Ukrainaa vastaan, niin se voi hyökätä myös NATOa vastaan. Niin mikä tarkoittaa sitä, että, että, sitten Venäjä ja Yhdysvallat, Venäjä ja NATO olisi, olis sodassa keskenään? Miltä tämä kuulostaa? No kyllähän nämä niin kuin, aika hurjaa hurja ja vakavia puheita on, on, on tällainen sotaretoriikka. No selvää, että tietysti tuo itä, itäpuoli tätä myöskin viljelee ja käyttää kovaa retoriikkaa, mutta en, en pidä sitä kauhean hyvänä, että täällä niin kuin, läntisen maailman oikeusvaltioiden ja demokratian puolella, puolella sitten niin kuin, tähän ei ole varsinaista sodan vaan tietysti sellaista niin kuin, äh, ehkä pelottelua, pe, pel, pelottelua voi liittyä myös Yhdysvaltojen sisäiseen tilanteeseen, mutta en, en, en toivoisi tätä tällaista keskustelua, vain enempi keskustelua siitä, että mitenkä hyvin NATO liittokunta on mm. varustautunut erilaisiin uhkakuviin ja miten hyvin se pystyy näitä myös ennaltaehkäisemään. Mutta tämä ei ole pelkästään Yhdysvaltain sisäistä retoriikkaa. Nimittäin marraskuussa julkaistun saksalaisraportin mukaan Venäjä voisi kääntää katsensa seuraavaksi esimerkiksi Baltian maihin. Tämä oli Saksan ulkopoliittisen tutkimuslaitoksen raportti, jonka mukaan siis Natolla olisi viidestä yhdeksään vuotta aikaa valmistautua Venäjän hyökkäykseen. No kaksi asiaa on mielestä tärkeää ymmärtää. Ensinnäkin se, että se mitä Ukrainassa sodan lopputuloksena tulee olemaan, sillä on tosi iso vaikutus koko maailman järjestykseen, länsimaiden, mukaan lukien Suomen turvallisuuteen. Ja kun puhutaan sotaretoriikasta, niin täytyy muistaa, että meillä se on retoriikkaa Ukrainassa, se on todellisuutta tänäänkin. Eli vahvin ja tärkein asia, mitä me voidaan tässä hetkessä tehdä, jotta tämmöiset ihan järjettömät uhkakuvat ei koskaan toteudu, on tukea Ukraina. Toinen tärkeä asia, millä me lähetetään kaikkein oikein viesti, jotta tämmöinen sotaretoriikka ei muutu teoksi, on se, että länsimainen maailma panostaa enemmän omaan puolustuksensa panostaa turvallisuuteensa ja yksi, missä meillä on tällä hetkellä paljon tehtävää sekä Suomessa että koko läntisessä maailmassa on esimerkiksi puolustusmateriaalin tuottaminen. Mm -hmm. Mutta silloin, kun me vahvennetaan omaa puolustusta, materiaalituotantoa, erilaisia harjoitusjärjestelmiä, yhteensopivuutta ja niin edespäin, niin se on se paras keino suoraan sanoen tuonne idän suuntaan, jolla tämmöinen retoriikka ei sitten koskaan muutu todellisuudeksi. Minkälaisen uhan Venäjä nato maille muodostaa, Evelin? No kyllähän koko Euroopassa on herätty siihen, että kyllä Venäjä muodostaa koko Euroopalle todellisen uhan tässä tilanteessa. Miten Naton pitäisi tähän valmistaa? No Suomihan on, on varustautunut kaikkina aikoina siihen, että meillä on meidän oma maanpuolustuskunnossa ja luulenpa, että tänä päivänä monet Euroopankin maat, myös eurooppalaiset NATO-maat, ovat ottaneet Suomelta oppia siinä, että, että ei tämä rauhanna aika on mikään itsestäänselvyys. Ja, ja nythän monet maat, esimerkiksi Saksa, laittaa paljon rahaa tähän omaan varustautumiseensa lyhyellä aikavälillä. Ja, ja sen takia tietenkin täytyy olla niin kuin tulevaisuudessa myös se kyky ottaa tämä oma puolustus kaikkina aikoina prioriteetiksi. Että Eurooppakin on, tietyt eurooppalaiset NATO-maat on liiaksi tukeutuneet Yhdysvaltojen tukeen. Ja sitten on kuitenkin niin, että jokainen maanosa, jokainen maa vastaa myös siitä omasta puolustuksestaan. Mm. Ja pidän erittäin tärkeänä tätä, että, että me emme unohda Ukrainan asiaa. Että kyllä, kyllä Ukraina ja rauha Ukrainassa on koko Euroopan ja myös suomalaisten suomalaisten rauhan tae. Ja sen takia on tärkeää, että Suomikin nyt jatkaa Ukrainan tukemista ja, ja, haluamme, että Ukraina voittaa tämän sodan. Mitähän tuota Venäjältä voi vielä tässä nyt odottaa, että esimerkiksi Yle kertoi tällä viikolla MOT-ohjelma, että Venäjä suunnitteli häiritsevänsä Suomen ja Ruotsin liittymistä Natoon ja, ja tuota, Baltic Connector on tällä hetkellä tutkinnassa, sabotaasia, telekaapeleita on, on tuota, siellä tuottu ja, ja itärajaa, niin mitä kaikkea me voidaan Venäjältä vielä odottaa? No varmasti tämä jo esillä ollut informaatiovaikuttaminen ja ikään kuin se Euroopan yhtenäisyyden ja koko läntisen liittouman uskon, uskon horjuttaminen on varmasti se, Sanoisinko eri tavoin, se ehkä se ensimmäinen, ensimmäinen, mitä nyt jo nähdään tietysti koko ajan, lähes joka päivä, mutta siinä, siinä uskon, että siinä yritetään, yritetään saada aikaan, aikaan, aikaan tällaista epäjärjestystä. Joka itsekin on Euroopan unionia kohtaan varsin kriittinen ollut monilta osin, niin, ja olen, olen sitä edelleenkin, niin pitää muistaa kuitenkin se, että se, että meillä on täällä niin toimiva yhteistyö täällä Euroopassa, myös ilman Yhdysvaltoja, minusta tuli tärkeä huomio, että Eurooppa ei voi. Täysin tukeutuu Yhdysvaltojen apuun. Se, että meillä on toimiva talousjärjestelmä täällä, meillä on niin kuin toimiva yhteistyö Euroopan maiden kesken, niin kuin luottamuksellinen yhteistyö, pystytään yhdessä reagoimaan tällaisiin haasteisiin, niin vaikka tämä, tämä tuota välineellistetty vaikuttaminen, niin sitä valmiimpia me ollaan myös niin kuin turvallisuuspoliittisessa mielessä vastaamaan näihin uhkiin, mitä sieltä Venäjältä voi olla odotettavissa. Minkälaisia uhkia Venäjältä voi olla odotettavissa? No, Mä ajattelin mutta mitä kaikkea siellä voi olla? No jos katsoo, mitä Venäjä on viimeisen parin vuoden aikana tehnyt, niin realistinen vastaus on, että melkein mielikuvitus rajana, että mitä kaikkea ilkeyttä ja vaikuttamista sieltä voi, voi tulla. Mutta sitten toisaalta mun mielestä myöskin hyvin tärkeä viesti, kun nyt tämä turvallisuuskeskustelu Suomessakin on pääsääntöisesti turvattomuuskeskustelua. Ja kyllä mä huomaan eri puolilla Suomea, kun paljon reissaan, niin nämä asiat menee myöskin ihmisillä ihon alle. Mm. Nyt kun juuri juhlittiin eilen itsenäist, it, 106-vuotiaista itsenä, itsenäistä Suomea, niin itse asiassa mun päällimmäinen ajatus oli se, että Suomi on nyt turvallisempi kuin koskaan. Meillä on maanpuolustustahtoa, meillä on sietokykyä, meillä on uskottava puolustuskyky, niin kuin Evelina sanoi, ollaan Naton jäsenmaita ja me ollaan arvioitu kyllä meidän viranomaisten ja poliitikkojenkin toimesta erilaisia vaikuttamiskeinoja Suomeen. Eli kyllä, erilaista vaikuttamista on Venäjältä Suomeen luvassa. Se pitää sanoa myöskin ääneen, mutta sekin pitää sanoa ääneen, että kaikesta tästä me tullaan selviämään ja samaa mieltä, että me olemme varautuneet hyvin ja nyt tulevina viikkoina myös odotettavissa, että että Euroopassa saavutetaan jonkinlainen näkemys Euroopan maahanmuuttopaketista, johon, mm. jossa myös varaudutaan tämmöisiin hyvin poikkeuksellisiin olosuhteisiin, mm. jossa, jossa paljon tulee siirtolaisia ulkorajojen yli. Ja se on myöskin Suomen intressi, että me löydämme yhteisen eurooppalaisen ratkaisun, jossa me voimme olla huoletti siitä, että joka puolella Eurooppaa tiedetään keitä tulee rajan yli, niin kuin nyt itärajan yli ö, tulee paljon ihmisiä. Ja sitten meillä toimii myöskin tämä palautus. Eli jos ihmisellä ei ole ö, oikeutta EU-alueella oleskeluun tai turvapaikkaan, niin sit hänet palautetaan siihen lähtömaahansa. Ja tämä on koko Euroopan ja nyt aivan erityisesti näissä olosuhteissa Suomen etu, että tästä maahanmuuttopaketista saavutetaan sopu. Hyvä. Kiitos oikein paljon tästä keskustelusta ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!